Ai, kuulkaas, kelkkakausi lähenee kovaa kyytiä. Ja nyt mulla olisi tullut paketin muodossa vähän kelkkatarvikkeita. Ja koska YouTubessa nämä unboxing-videot on aina tosi suosittuja, niin tehdään nyt pitkästä aikaa vähän unboxing-videoa tänne kakkoskanavalle. Silloin Suomi-tubessahan aikanaan oli tosi kova sananen pakettien availuvideot. Avattiin vähän kaiken näköistä. Ja nyt mä avaan tämmöstä pakettia, missä mulla on vähän jotakin kelkkatarvikkeita. Kyllä mä tiedän mitä täällä on, mutta on tää aina vähän jännittävää päästä avaamaan pakettia. Täältä aukee tämmönen ja katsotaan mitä kaikkea täältä löytyy. Eli ensinnäkin mulla on kelkkaan tämmönen laukku. Nää on Lestoresta muuten tilattu, ei oo mikään mainos, mutta tossahan se näkyykin. Tää tulee tuohon mun kelkan takaosaan kiinni, niin sit voi pitää täällä vaikka makkaranpaistotarvikkeet. Tää on tosi kätevä. Ja sit mitä muuta? Täältä löytyy tottakai yhden ajolasit. Näitä ei pitänyt alunperin tilatakaan, mutta nää löytyikin alennuksesta, niin oli pakko pistää tämmöset tilaukseen, koska kelkkalaseja tarvii aina, niistä on aina pula, että on ajolasit lopussa. Eli tämmöiset ihan perus mustat tyylikkäät, ja näihin kuuluu sitten vielä tämmönen nenäsuoja, tavallaan niin kuin näin nenäsuoja. No nimenomaan, nenäsuoja se taitaa olla. Mä oon huomannut, että näitä ajolaseja tarvitsee oikeastaan aina, niin jos on hyvä alennus, niin kannattaa ostaa ihan varuilta varastoa. Tää on sitten ehdottomasti painavin osuus tässä koko paketissa. Katsotaan, koska tää saataisiin tähän pöydälle. Eli siis kelkkojen kanssa on aina vähän semmosia niin kuin tavallaan logistisia ongelmia, että kun niitä joutuu kuitenkin siirtää välillä asfaltilla tai just täällä hallissa tai jossakin muualla, missä ei ole niin kuin lunta ja se ei tee kelkalle todellakaan niin kuin hyvää. Niin tää pitäisi auttaa vähän sitä asiaa. Eli menin nyt tilaamaan tämmöset kelkan niin kuin siirtopyörät. Kattokaas. Tämmöset. Eli ne laitetaan tuonne suksien alle vaan ja sit pystyykin rullailemaan. Nämä on tosi kätevät. Ja itse asiassa Moto-Eliikeltä mä sen ensimmäisen kelkan ostinkin, niin hänellä oli vastaavanlainen setti ja mä saan sieltä sen idean, että tämmöset pitää ostaa. Ja no, pakko myöntää, että hänen lisäksi myös moni muu on näitä suositellut. Eli täältä löytyy tämmönen niin kuin rakennussarja ja sitten on näitä kaikennäköisiä palikoita. Mulla on vaan semmonen pieni ongelma, että mulla on toi kelkka nyt remontissa, niin mulla ei olekaan siinä noita suksia paikallaan, niin ei pääse oikein testailemaan tätä. Mutta hei, kattokaa, onko tää asiakaspalautus tai joku meinaa? Täällä on heti tää maalipinta vähän rikki. Jännä, että miten voi uudessa tuotteessa olla, että olisiko tää sitten asiakaspalautus tai jotain. No, mutta se nyt tuskin haittaa tuota käyttökokemusta, arvoin näihin tulee kuitenkin. Alkaa vaan näyttää aikamoiselta palapeliltä, että mitenköhän tää lienee kasattavan. Että koitetaan nyt kasata, eli täällä on ohjeet, se tarvitsee 13 millisen lenkin, 19 millisen lenkin. Katsotaan, eli otetaan tämmönen palikka. Me tarvitaan niinku tuota. Noni, nää olisi nyt sitten niinku pari. Ja vissiin nyt suksen leveyden mukaan täytyisi tää niinku rakentaa. Tätä ei pysty käynyt vielä tekemään valmiiksi. Ja toi tulee tohon. Tässä on ensimmäinen tehtynä ja mä katson, että noin on tavallaan identtiset noin kaikki palikat. Mut kertokaa mulle, että kuuluuko tän olla tällainen vai onko tässä niinku joku valmistusvirhe. Mä kokeilin vaihtaa noiden järjestystä ja ei vaikutusta ja nyt ne on siinä järjestyksessä kun on tässä. Ja täällä kuvassa ne on ihan tasamittaisia, mutta nyt sitten tässä taas niissä on näin iso ero. Ne on suunnilleen samalla tasalla, mutta se, että tää toinen on selkeästi alempana kuin tää toinen. Niin haittaako sitä mitään vai kuuluuko tää olla näin vai mikä homma, mutta siis vähän ihmetyttää. Mut täytyy vaan toi toinen tehdä loppuun ja sitten säätää ne kohilleen heti kun saa tonne kelkkaan paikalleen taas sukset, meinaan tällä hetkellä ne on irti. Mutta nyt kun on vähän näitä kelkan siirtopyöriä ihmetelty, mä luulen, että näistä tulee vielä ihan oma videonsa, kun lähdetään testailemaan näitä sit, kun saadaan kelkkaa jo kuntoon. Mutta hei, tuolla on kuulkaa sitten vielä toi laukku tuohon pollen takaosaan, niin käydään heittää se seuraavaksi paikalleen. Kelkassa on siis vähän remonttia kesken, tästä tulee pääkanavalle ihan kunnon video, sen täytyy iskarit tehdä uudestaan eteen. Ja hei, tässä on nyt kuulkaa tää laukku, se tulee apauttia rallaa tonne. Katsotaan vähän miten se saisi tuosta pussista auki ja mitä se näyttää. Nyt ei oikein mitään tavaraa heittää sisään, mutta olisiko täällä 21 litrainen tai joku. Se saa esimerkiksi ketsupit, sinapit, majoneesit ehkä. En mä tiedä, ottaisiko kukaan makkaranpaistoreissulle majoneesiin mukaan. Mutta sellaisen ostin nyt, että saa sitten tavaraa kyytiin. Ei tarvitse aina reppuun kaikkea jänkeä. Ja idea olisi, että tonne voisi pistää semmoisen pienen kenttälapion ja ensiapupakkauksen ja vähän perustyökaluun nippusi tätä jesaria tämmöstä. Se saisi kiinnitettyä tänne takaosaan. Täällä on valmiiksi tämmöiset koukut, niistä yksi vaan valitettavasti puuttuu, niin täytyy semmonen tehdä. Mut katsotaan nyt vähän ihan ylipäätään, että miten se istuu ja kertaa asentelemaan se kyllä siellä jossain kohin. Katsotaan nyt vähän minkälainen laukku tää on, eli mä bongasin tänkin alesta, mutta siis tällainen oli muutenkin niin kuin ostoslistalla. Ja täällä on ihan tämmöiset tarrat, mitkä voi nämä liimaa tähän kelkkaan ja sit saa niin kuin tän tavallaan tällä tarralla sen sitten vielä ekstra tukevasti kiinni. Tänne mahtuu kyllä varmasti oikein hyvin tavara. Eli tää tulee apaut tänne ja
Täällä on vaan tämmöset klipsut, millä tän saa sitten kiinni tähän kelkkaan. Ja tossa on niinku reijät, niin voi esimerkiksi pistää täällä olemassa oleviin näihin koukkuihin. Niin tota toho. Mä mietin vaan, että jos näitä nyt ei tarvitse, niin nää vois ottaa pois, nää varmaan muuten kolisee tässä. Niin laittais tohon tilalle vaan sen näin. Kattokaa. Ja tota, sit tässä on hyvä laukku. Tää pitää nyt jossain kohdin lyö vaan sitten paikalla heti, kun saata kelkkaremontin valmiiksi. Mutta kyllä mä oon tyytyväinen, että on vähän lisävarustetta, niin helpottaa huomattavasti tätä kelkkailua.